mulle siitä sitten. Mä oon näitä kolajuojamiehiä. Tarkoitus olis nyt juoda mahdollisimman nopeasti suurin piirtein litran verran pepsiä. Ykkösellä alas. Tarkoituksena. Mattila, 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 Mattila. Tässä on hyvin kaikki jotain. Se menee roskiin kuitenkin. Että Massilalla on maha helvetin pitää hetken päästä. Se on juonut Ei pysty. Ei pysty. Go. No, kokeillaan. Toinen yritys. Mua ei juo niistä toinen yritys. Matti laittaa mut ollaan hyvää ja härää. Kyllä on todella happopiitokasta. Todella. Tää vittu, mulla ei vedä yhtään. Oi jumalauta. 2,5 litraa teidän takia. Pepsi on happopitokasta. Mikä sana? Voinko sä noin hoikkana vaikka tää juotilla kolaa? Mä harrastan uintia joskus. Silloin täällä. Ei silloin täällä. Uinti on semmonen hyvä On niin, harrastaa.